Marjatan johdolla vierailemme seuraavaksi omakotitalossa, joka on rakennettu 14 vuotta sitten. Se on täynnä mielenkiintoisia rakenteellisia ratkaisuja, jotka ovat kestäneet aikaa. Etemme aukeaa 1990-luvun molemmin puolin rakennettu omakotialue, jonne Sirpa ja Kari Mäki rakennuttivat 5-henkiselle perheelleen oman talon. Omakotitalon suunnitteli arkkitehti Pekka Mäki. Hänen kanssaan perhe mietti ratkaisuja, johon ovat olleet tyytyväisiä koko asumisensa ajan. 3 vuotta sitten rakennus sai sisäpihan puolelle enemmän oleskelutilaa, kuin 2 jo ennestään rakennetun katetun terassin väliin rakennettiin lisäosa. Lumikinosten alla Nurmikko ja Perennamaa odottavat jo malttamattomana tulevaa kesää yhdessä omenapuun ja matalian haavupuiden kanssa. Vaikka rakennus ulkoapäin muistuttaakin funkkistyyliä, sisätiloissa tunnelma kallistuu pehmeämpiin muotoihin. Pidän pehmeästä sisustustyylistä sekä lämpimistä ja luonnonläheisistä väreistä, kertoo Sirpa. Jo heti ulko-ovelta avautuu koti yhtenäisenä ja avarana tilana. Sellaista perhe halusikin jo suunnitteluvaiheessa lasten omien huoneiden lisäksi. Sisätilojen suunnittelussa voi havaita omaleimaisia ja pysähdyttäviä ratkaisuja, kuten esimerkiksi iso takakompleksi, jonka tulisi antaa oleskelutilan puolelle. Eteisen puolelle taas on kiinnitetty naulakot vierasvaatteille. Takamuurin päällä lämmittelevistä kannuista muutamat ovat ulkonäöstä päätellen kulkeneet jo pitkän elontien. Arkkitehdin ideana oli tuoda sisäpintoihin ulkoseinässä käytettyä ruukin tiiltä, sitä onkin jo heti ulko-oven tuntumassa. Muistoja menneestä tuovat myös eteisen ikkunalaudalle sijoitetut lasiesineet Karin äidin puolelta perityt. Keittiö kulkee käsi kädessä oleskelutilan kanssa. Myös liesisaarekkeessa on ulkoseinästä tuttua tiiltä. Hauskana yksityiskohtana listat korvaava hamppunaru. Saarekkeen takana pöytä 4 hengen arkiruokailuun. Ikkunaseinällä tuolit sellainen lammaskoirille. Reilut 2 vuotta sitten muutoksen tuulet puhalsivat vanhempien makuhuoneessa. Muutosten takana Sirpa ja hänen siskonsa Anne Heino. Huoneen 2 sisäänkäynnin väliin sijoitetun sängyn molemmilla puolilla on sormipaneelista rakennetut hauskat seinämät, joissa on säilytystilaa pikkutavaroille. Taustaseinällä taas sormipaneeli käy vuoropuhelua tapetin kanssa. Ylhäällä olevat ikkunat antavat lisävaloa jo ennestään valoisaan huoneeseen. Saunan pukuhuoneessa eteisestä alkanut tiilikäytävä levittäytyy koko lattian leveydelle. Sisustus on meriaiheinen. Saaristomeren kartta on saanut seuraa vuodelta 1933 peräisin olevasta Suomen kartasta. Huone toimi aikaisemmin perheen televisiohuoneena ja odottelee jo malttamattomana muuttumisleikkiä. Aivan kuten sauna ja suihkutilakin, jotka ovat vielä alkuperäisessä asussaan. Näinhän siinä yleensä tuppaa käymään, että kun yhden paikan kodissaan remontoi, muutkin tilat rupeavat sitä kaipaamaan. Viimeisin kodin remonttitöistä valmistui viime vuoden jouluksi. Sillä kun pojat muuttivat omiin koteihinsa, Sirpa ja Kari halusivat yhdistää heidän huoneensa yhtenäiseksi oleskelutilaksi. Kari halusi paikan, jossa voi katsella televisiota, ja Sirpa rauhallisen lukusopen. Lisäksi he halusivat käyttää tilan sisustamiseen kodissa jo ennestään olevia kalusteita. Ovathan perintökalusteet saaneet heillä merkittävän sijansa. Eli lähtöajatus oli selkeänä mielessä, mutta miten se toteutetaan, siihen pariskunta kaipasi asiantuntijan apua.
He kutsuvat avukseen sisustusarkkitehti Anniina Winterin. Anniina, jos pureudutaan ensin varsinaisiin rakenteellisiin muutoksiin, niin mitä tällä väliseinän poistamisen lisäksi tehtiin? Tarkalleen tuossa oli kaksi ovea tässä huoneessa. Eli kun se oli tosiaan ollut kaksi eri huonetta, niin siinä oli sisäänkäynti siitä. Ja haluttiin, että tässä olisi vain yksi sisäänkäynti, mutta ei haluttu täysin umpeen tätä vanhaakaan oviaukkoa. Että siihen haluttiin jonkunnäköistä ratkaisua. Oli ikkunaa, sitten oli ihan muistaakseni jossain vaiheessa lasitiiltäkin ja tällaista näin. Ja, että vähän jonkunnäköistä erilaista ratkaisua siihen. Ja siinä sitten päädyttiin ihan, että niin siihen tuli 2 ikkunaa, erikorkuista ikkunaa, joka mukailee tämän talon muuta arkkitehtuuria. Eli on kapeaa ja hyvin korkeaa, ihan katonrajan saakka melkein. Ja sitten siihen tosiaan tuli tämä rakenteellinen, ehkä pintamateriaalia enemmän, mutta tuli paneeli siihen päälle, koska sitten siinä olisi ollut se vaikeus, jos se olisi levytetty ja siihen olisi laitettu tapettia päälle, niin väistämättä sieltä näkyy sitten se levyn niin kuin saumat. Eli sitten laitettiin siihen paneelia, joka sitten tekee siitä oviaukostakin. Ja kävikin näin, että oviaukosta tuli niin nätti, että siihen piti tulla paljon taiteovi, mutta sitten siihen ei tullutkaan, kun se olikin niin nätti ilman sitä. No. Että sellainen. Vaikuttiko se siihen myöskin, että samaa paneelia käytettiin, tai ainakin samaa väristä siinä itse uudistuneessa tilassa puolipaneelina? Mä en muista, että kumpi nyt tuli ensin niin sanotusti tässä niin kuin suunnitteluvaiheessa, mutta oikeastaan se oli tärkeintä, että ne on sitä samaa väriä. Että sillä yhdistetään, koska pinta on erilainen niissä molemmissa. Että toinen on tai tällainen siis ihan tavallinen puupaneeli ja toinen on ihan selvästi peilipaneeli sitten. Näissä toteutuksissa näkyy viitteitä englantilaista sisustustyylistä. Mistä ajatus tähän sai alkunsa? Heillä oli toivomus kirjastosta ja sitten mä yritin vähän kartoittaa, että minkälaista kirjastosta, kun on modernia voi tehdä ja sitten on hyvin erilaisia tyyliä, niin sitten se englantilainen oli sellainen, että juu, kyllä, tällaista. Ja koska asukkaat toivovat, ettei ole olemassa olevat kalusteet pistään kiertoon kodin seinien sisäpuolella, niin mistä nappasit ne tämän uudistuneen huoneen sisustukseen, jotta myös Sirpan ja Karin toiveet omasta sopesta toteutuisivat? Kaikki kalusteet on tästä olohuoneesta, tästä salista siirretty sinne. Tässä oli tosiaan se sohvaa, sitten oli nojatuolia, sitten oli Bugnesin kirjahyllyä, matot oli tässä näin ja sitten divaani. Ja kaikki lähtivät sitten tästä sinne, että saatiin tilaa sitten tälle hienolle ruokailusalin pöydälle. Mutta tässä joudut nyt hiukan kuitenkin rikkomaan periaatetta, että uutta ei muutostaisessa kotiin hankita. Juu, eli sitten niin tässä Bugnesissa tosiaan, kun siihen pystyy ihan vuosinkin kuluttua hankkimaan aivan niin kuin sopivia osia, niin siihen oli sitten, kun oli toivomuksena, että siellä voisi työskennellä myös kannettavalla tässä niin huoneessa tai kirjastohuoneessa, niin sitten ehdotin siihen tätä Bugnesin sekretär-osaa, joka on siis tällainen ihan lisäosa siihen vaan kaapin hyllyyn, jossa on klaffi, joka tulee ulos ja sitten siellä on ihan niin sanotusti arkistointitilaa ja muuta. Ja se on lisäosa ja sitten tosiaan siellä huoneessa ja sitten oli tämä ruokasalin pöytäryhmä, joka tuli sitten, tai ruokailuryhmä, joka tuli uutena. Mutta muuten valaisimia sitten tietenkin tuli uusia myös. Divani on päällystetty, mutta päällystettiinkö se silloin samassa? Ei, se oli entuudestaan jo. Ja se oli itse asiassa se yksi sellainen tekijä, mikä niin kuin sai ton vähän, että siitä jotenkin tuli sellainen kotoisampi. Että ihan ehdottomasti, että heillä ei ollut mitenkään, että he olisivat ehdottomasti niin kuin halunnutkaan sitä, että minne se nyt menee, mutta että se oli kyllä niin kaunis, että se piti saada mukaan. Vaikka koko remontin lähtökohtana olikin poikien huoneiden yhdistäminen, se vaikutti olennaisesti myös olohuoneen sisustukseen, jo uudistuneen seinänkin vuoksi. Mutta myös siksi, että Sirpa ja Kari halusivat muuttaa olohuoneensa ilmeen ruokasalin tyyppiseksi. Millä tavalla lähdit toteuttamaan tätä tyyliä ja vielä yhdistettynä manner-eurooppalaiseen? No itse asiassa tässä oli se, että oikeastaan lähtökohtainen se, että ei haluta tapetoida koko olohuonetta uudelleen, kun on kuitenkin ihan hyvässä kunnossa oleva tapettipinta. Mutta sitten tosiaan tuossa oven ympäristössä siinä oli kulumaa tapettipinnassa ja se vaati kyllä uusimista. Ja sitten toivomuksena oli, että tämä
vitriini tuolla taustalla, niin tulisi tuolta makuhuoneesta sitten tänne olohuoneen puolelle. Niin sitten oikeastaan sillä tavalla, että saatiin tästä seinästä johon haluttiin vähän tällaista jotain efektiä tai vähän erikoisuutta ja siis juhlallisuutta helposti. Ja sitten oikeastaan ehdottomista niin tapettivaihtoehdosta niin sitten päädyttiin tähän joka on tässä, joka on mielestäni todella kaunis ja sopii tähän tyyliin. Et yleensä ehdotankin paria eri vaihtoehtoja, joista ihan sama minkä niistä valitsee, niin sopii ja tuo sitä tunnelmaa. Että se ei sinänsä asiakas saa niin kuin itse sen päättää, niin kuin tässäkin tapauksessa. Ja sitten tosiaan ihan pitkää niin he oli jo sitä katsellekin itse asiassa jo valmiiksi, että minkälaista pöytää. Ja sitten oikeastaan minä sitten vaan vahvistin sen, että juu, kyllä tämä on just sen näköinen ja sopii tänne ja sitten vaan siihen noi tuolit. Ja että ei siinä. Ja sitten tosiaan, että tällainen valaisin, pitkänomainen valasi, joka sitten lasketaan alas vähäsen, niin sellaista suosittelisit siihen. Joo. Samalta seinustalta löysi arvoisensa paikan myös Karin isän puolen suvulta saatu tammisenkki. Päällä valaisin, suvun peruja sekin. Sirpan suvun puolelta taas tuo muistoja soikea sivupöytä, joka on todennäköisesti 1920-luvulta. Pöytä on Sirpalle hyvin rakas, sillä se on yksi niistä harvoista kalusteista, joita hänen vanhempansa saivat mukaansa lähdettyään evakkomatkalle Karjalasta. Seinällä raksuttaa vanha Gustav Becker seinäkello. Pöydän tuntumassa oleva Karin isän puolelta saatu 1900-luvun alun perintökaappi on täyttynyt Karin äidin perintöastioilla. Selkeälliset verhot korostavat ruokasalin tunnelmaa. Anna, kun remontoidaan kodin tiloja asukkaiden kuloisiakin, eli muuttuneita tarpeita vastaavaksi, ja halutaan säilyttää sisustuksessa jo ennestään olevia kalusteita, aivan niin kuin täälläkin, niin mikä mielestäsi silloin on se suunnittelun avainsana, jotta saadaan toimivuuden lisäksi myös esteettisesti viehättävää kokonaisuus siitä kodista? Siinä on oikeastaan, minulla on itselläkin ollut aika useampikin tällainen kohde, missä halutaan säilyttää vanhaa. Ja oikeastaan sitä, että ollaan hankittu ihan hetki sitten uusia kalusteita, mutta sitten ei ne sitten sopineetkaan ja miten tässä nyt tehdään ja muuta. Niin oikeastaan avainsana on sen, että pyritään löytämään kaikille yhteinen tekijä. Eli yhteinen tällainen näin, että ei tarvitse kokonaan verhoilua vaihtaa, että kunhan hankitaan vaikka siitä verhoillaan yksi kaluste, josta sitten samaa kangasta vaikka tyynyinä tai vastaavina toisiin kalusteihin yhdistettynä tavallaan, niin on jonkunlainen tekijä. Sitten on helposti esimerkiksi puukalusteita. On tehnyt sillä tavalla, että ne sitten käsitellään, hiotaan ja käsitellään saman värisiksi. No se on se sama kaluste vielä, mutta tavallaan otetaan sieltä se, että jos tykätään siitä mahongin värisestä, mutta voi haluttaisiin säilyttää tämä koivunen, mutta kun se on tämän näköinen. Niin sitten ei mitään muuta kuin hiotaan ja entisöijälle viedään ja siitä tulee sitten ihan sama värinen. Ja sieltä kyllä se aina saadaan toimimaan niin sanotusti, että ei missään nimessä ei pitäisi hirveän helposti lähteä sitten niin kuin heittämäänkään pois, että ei sekään ole aina se hyvä ratkaisu niin sanotusti, että lähtee aina huonekalukaupoille ensimmäisenä, että sellainen pitää mielessä.